Vittekö se sama äijä sanoo? Mä oon fuskunu B-maan. Ei mitään, ei mitään. Vittua. Se tulisi vähän porukka. Kuuli vähän juttu. Oho, kaikki vissiin kuuluisit. Maraattu. Hello, papi. Römpsäs. Tästä saa. Tää on sun kiesi. Juha keski. Se ylikäs. Pois, pois, pois. Harmi kun Overwatch ei oo päällä. Ne, voin mä tosta Overwatchin ottaa. Hyvä, no niin vielä backside. Backside, RP, sä näet sen. Penkki. Tää tumpilla lakita. Ei ollut tänne klots. Nice. Fitun hyvää. Fitun hyvää. Mutta se RP itke. Mennään aalle nopea tästä musta umpi. Näin palatsi rykä. Puskiko sillä vitur muut mikä montusta. Ah, sori, mulla oli ihan trikki, mutta täällä on. Oliks sulla sadoble? Joo, mä pistän. Mä tiedän. On tästä globaali lekaari. Onpa jos siltä näyttää, niin tuota. En mä kyllä just pelkän tee sulle. Oon Riku hiljaa. Oon vittu itee hiljaa, vitu rumpari. Tota on yrittänyt puhua viimeiset 3 minuuttia täällä. Sampa, jos tota, mä en tuu omalla autolla huomioon kaupunkki vaan isken kyllä, niin voit sä nakata mut Elmerin? En. Katkaa vielä. Näetkö sä nakata sinua, sä pelannat liikaa. Yks on vielä ikä raika. Varmaan A. Onko mä tulla sun kyytti? Vaikka reppusat. Millä kyllä on naakilut mennessä? Midis yks. Pääsikö haave? Mä oon nyt päässä, kun mä 2 HP. Vittu, tappakka tuo mainista ihan oikeesti. Mä keku tonne vähän isompi äijä tota. Näkyykö vaan? Eikä isompi äijä. Ei näkyy. Kerropa vaan aika iso. Ei vaan joku. Hei midissä. 2 mainista. Sä lähes on tässä paskaa. Haive, haive, haive. YKK. YKK äijät. Ei mä ku sinä oot siellä. Haive, eiks? Kaikki vaan kolme naatten. Oma tappua. Ette naatte sen vihu eli päätä. Taas häviöllä. VH. VH. Mitä hittoa? Täällä selkä. Saitti yksi jäi. Dumpsteri jäi. Auto jäi. Viimeinen konnussa oli. Se voi tulla kyllä mistä vaan. Hui vittu pankki! Vittu mikä rundi. Mä en näe yhtään mitään. Se pystyy nakata nykyään pannuja. Mitä vittu on? Pystyy. Sinne me... Paavoi voi ampua, kun tuon nostaa tuon crossfire tosta tällä ylös. Pituttako? Niin mennään, otetteko osaa? No on vittu piikkaa mun. Kehtiöksi, ei ois tarvitse. Vittu mikä ääni! Vittu mikä ääni kuuluu! Lats! Ei oo vihuja artilleri, mä menen sit telttaan piillä, sori. Joo, let's... Ollaan täällä. Joo, täällä on vähän. Vähänkin tää mies. Hei vittu! Tää.
Arvotko kyllä sanoa heittää pyssy, mä etsin sulle tämän. Oho, varo granaatti. Oi saatana, nyt tää vittu. Varo se jyö lentää sinne se granaatti. Ei, herra luuta. Tärkeä vittu. Sori, melkein heitin sun granaatin. Vittu kun kaikuu tuolla. Mistä nää nyypät? En tiedä. Mennään tänne Potero seuraaks tän. Joo. Mä oon turpis. Vittu toi karkottaa. Niin, se on tuonne. Niin, en tii. Tänne aiottaa. Tää tuli jostakin. Mä oon puhuttu sun vakavaa. Anteeksi, herra. Täällä vaan. Hei, mä oon aina sun kone. Mä oon aina sun kone. Kuinka annan? Mitä? Oi, että nyt kyllä... Hyvät asemat, kun neljä kiitos. Tyyppiä samasta poterosta tässä. Joo, vähän tämmönen, että kohta lentää peruna. Ei oo kyllä lähellä. Ei kyllä lähellä. Hei, lääkitä lentää mistä. Tuo tulee. Kuuluu. Oi, oi, oi. Osuma! Ruppee pelottamaan vähän tällä poterossa, kun yksi kuoli. Squad, oi oi! Ampukaa kaikki mikä liikkuu! Ampukaa kaikki mikä liikkuu, tai mistä joku... Voi me varmaan... No niin hyökäkkää Kemijärven tiedä äkkiä! Hei, tuolla on vihollinen. Joo, toi oli vähän huono paikka ihan. Voi paska nuo... Voi Jani ja maku mahtuu halvuus. Ei oo todellista! Tää on niin vitu helppo farmata tuolla... Dynamiittiä. Äläpä. Dynamiittiä. Joo, vittu sen. Hei, nyt on tuppi se paikka. Ei vittu. No niin, viimeinen linja. Miehet ja naiset ja herrat ja ei, muut. Ai joo joo, tää on ilmeisesti viime sodasta muuttunut. Tää muuten oli viime. Sisällissodassa on tota... Tuli niitä perkeleen punaisia paukuteltu. Ai vittu. Tipaa hei. Paavo Frankin tuon Eger. Ja vaunoja ja muuta piti tossa edes puolustaa, kun ne oli kaikki ihan tuhoutuneet. Noo, tää on Mannerheavy. Oi vittu! Kuolevat! Mistä sä puhuu vaikka? Vittu sä hyppäs! Mulla on bindattuna. Missä se tällä on? Missä vitussa se on? Joku täällä käppä. Joo, tota, se nyt meni vähän. Onks se tää vuosat saat? Eikö kommunikki? Vuosat saat, onks se team? Se on lokal mulla päällä. Aloo. Ui mä! Tää on vähän niinku hiljalle alkaa turhauttamaan tää. Haloo, haloo, testi, testi. Tää on hyvin puolustus. Kullu, kullu. No vähän joo. Vähän enemmän jotain juoksuhautta. Testi toimii. Kiitos. No. Kuitti. Kuitti, Roger. Omaan osui. Omaan osui. Omaan osui. Päät alas. Voi kulli. Kulli. Joo, tota...
Ja artilleri. Se oma artilleri sen. Kuulu. Testi. Se on kyllä suomikooppa, lähden vitun mukava vaan ryyssä sinne vitun. Mikähän toi vittu on rotko. Varoinkohan näitä jytängejä tosta. Loppuks. Hyvä tumppi, näytä niille. Kato sitä! Oi! Oma granaatti vielä. Ei ampu sydämeen jotain. Tuo hyvä lämmiksi. Hyvä tumppi, mutta aie mennäkin tuon Jeesuksen palaseksi tässä. Joo, tota... Oi, sootanu. Perkelei! Onks tää se ruotsalainen vapaaehtona? Foreign volunteer. Kyllä. Hei, tässä on äijä. Hieno. Siis tää on vähän tämmöstä tää... Morjesta, äijät oli kuolleista. Tu me kuollaan kaikki. Go. Min? Puske! Min vittu! Mene! Oi vittu kaikkialla! Ois se siinä!